Moikka! Tässä Munkoskari-jaksossa pyöräillään. Täällä parkkihallin ajoluiskan vieressä on myös pyöräparkki, jossa on myös pyörän huoltopiste. Täällä saat kätevästi vaikka lisättyä renkaisiin ilmaa ja tehtyä jopa pieniä huolto- ja korjaustöitä. Pyöräilijän tärkeimpiin turvavarusteisiin kuuluu heijastimet, valot ja tietysti pyöräilykypärä. Ari, mitä uutta pyöräilykypärä rintamalla? Nyt muutamista malleista löytyy tällainen MIPS-systeemi, joka pitää sen pään entistä paremmin turvassa vinottaisilta iskuilta. Lisäksi totta kai on hyvä varata aikaa siihen, että kerkiää kokeilemaan kypärää, jotta se varmasti istuu just sulle mahdollisimman hyvin. Alright, no kokeillaan. Pyöräily on nopea ja helppo tapa liikkua kaupungissa ja kun on varusteet ja vaatteet kunnossa, niin se on myöskin turvallista ja mukavaa. Ajetaan varovasti. Moi moi!